Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjes, morjes. Ajattelin testata Book of Soulsin. Eli tää tulee Geek Gamesilta. Tuo GIG on se tän Ritskin ja High Rollerin ja Gutsin omistaja. Metsä tykkää pelata Ritskillä ja tätä ei sit löydy kauhean monella kassulla, niin ajattelin esitellä, jos joku ei vielä huomannut tätä peliä. Raaka depo sisässä 80 ja pistetään pyörimään. Vähän sama henkeä kuin Gonzossa tippuu. Nollaa lyö. Ainakin tää täyttää bonusmittari tuplatahti. Ois se kiva rahakin saada. No niin, nyt tuli omat takas. Nyt tuli kärmeksi. Oho. Mitäs ne tekee? 50. Okei, okay, eli ne kärmet hyppäs tonne. No, se on näppärä. Saldon on 120. Lisää näitä, kiitos. No niin, taas tuli käärmeitä. Onko tässä muitakin featureita vai tää painut? €3. Okei. Okay. Kuka suosta sihistelemään? Kuka toi skatteri, toi kultainen? Näyttää vähän tuolta Book of Deadin kirjalta. Okei. Okay. Neiti tuli piiskaamaan sieltä. Ei voi valittaa. Katso, onko tässä jotain muuta kuin käärmeitä? Ei, kyllä se näyttää koko ajan tulevan. Jos saisi tähän ja tähän. Nyt se tulee tuohon seuraavaan ruutuun. Joo. Meni vähän hukkaan suuri osa. Jos se nyt tulee vähän tuonne vasemmalle päin. Okei. Okay. Jos nuo käärmeet tulee silloin, kun on noita priimoja, niin voi tulla aika hyviä hittejä. Katotaan. Saadaanko se on 50 pirikki. Raaka deponi pääsee kotiuttamaan. Voi siinä parisadan euroa kohilla ottaa voitot talteen, jos sinne asti päästä. Jos tulee hyvä setti. Noniin. Sit paljon premiumia, kiitos. Ei sentin senttiä. Meni sihistelijät ihan hukkaan. Okei. Okay. Mä en tiedä, onko tässä jotain bonuspelimuotoa. En tiedä ainakaan, miten se aktivoitus. Hiukan hidastempoinen tämän rullaaminen. On sen verran animaatiota. Tää ei oo linja-ikävä kyllä näin. Olis tullut komea K-kouru. Alkusaldu lähesty. Ei vielä hätää rahaa ole. Onkohan se jossain 3 kirjoja, niin onko se sit samalla skatteri? En tiedä. En lukenut sääntöjä. Napsutellaan, napsutellaan. Koittanut löytää tämmösiä vähän mielenkiintoisempia pelejä, mitä esitellä täällä tubeessa. Saa vähän vaihtelua kattojille. Striimailla nykyisin paljon Twitchissä, että ei tuu ähkyneissä. Jos on jotain hyviä peliehdotuksia, niin pistäkää kommentteihin. Mä harkitsen. Suunnilleen kerran viikossa koitetaan tehdä näitä eksklusiiveja. Niin kuin monet on varmaan huomannutkin. Saa nähdä, mitä uusi vuosi tuo tullessa. Slotti Battle on taas suunnitteilla ainakin. Kannattaa pysyä linjoilla. Se on pyssymiehiin. Nyt ei kyllä tullut käärmistelijöitä lainkaan. Kärmekset pysyy piilossa.
No ehkä ne kohta hyppää tästä. 50 uppos. Euro takaisin. Kaksi premiumia riittää linjaa, mutta tässä on vähän enemmän, että saa rahatkin pois. Vähän on nyt kirjava setti. Liikaa deadspinnejä. Nyt tuli käärme. Sitten vaan kaikki linjaa tuohon. 4. Tai 5. No se oli vähän käärmeinen. Ei mennyt linjaa. Euro sieltä. No, näytäs nyt voimassa solsi. Koetaan mainostaa tätä eksklusiivi peliä ja tää vaan nyhtää. Pari euroa edosta. Okei, ne taitaa olla kallein symboli. Tai ainakin kalliimmasta päästä. Ei nyt voi kliksuta. Ei. Parikymppinen, no niin. Siin parani heti saldo hiukan. Voidaan kokeilla metsästä jotain isompaa hittiä tässä hetken aikaa. No niin, käärmeitä. Mennään aina tonne takakulmaan. Tympeitä sneikkejä. Onkohan tässä mitään bonusta sitten? Ei voi tietää. Rupee rahat loppumaan. Jos tulis comeback tähän kohtaan, en valittais. No niinpä tietysti. Siinä on taas puol ruutu täynnä vaeltaja, mutta ei tullut mitään linjaa tuohon. Aika nihkeä, aika nihkeä. No niin, euro sisään. Tästä on ne pikku lisätalletus. Kokeillaan vielä heittää vähän ylimääräistä. Niin, nyt ollaan takas. Mä heitin 30 vielä sisään. Innostui yrittämään. Oho, väärä nappula. Tuolta panos. Euro 50 paukku ei ole. Se on mun oma henkilökohtainen suosikki. What can do? Siellä taso nousukin lähellä. Niin. Toivottavasti tulee jotain siistiä Wheel of Ritzkiltä. Arveni, mutta on sieltä joskus tuli ihan yhtä hyvin. Niin, euro. Kyllä tämä näyttää edelleenkin olla syömispäällä. No niin, 7 euroa. Sieltä tuli melkein täysin hyvin. Come back please. Mistä jos nyt käärmeitä tulemaan? Tää olis yhden hyvän käärmekierros. Tästä vaan näet kultaisen kirjoin. Aina menee liian sivuun. Näyttää siltä, että ei tästä nyt tuu mitään. Euro. Nyt pitää vasten. Peukkui pystyy, että saadaan comebackia aikaiseksi. Pari kiekkaa vielä. Euro. Sieltä. No, siinä meni loputkin esittelyrahat, eikä saatu edes ihan täysin tason nousu tuolta pilkistään varmaan ruudun kulmassa. Mut joo, tämmönen on Gikin oma peli. Tuli sieltä yksi 50 hitti, ettei se ihan niinku täyssusireissu ollut, mut kyllä se loput sitten kaikki söi.
Kärme, kun saisi kikkailtua tommosen premium-rivin, niin kyllä siitä aika hyvin hittejä voi tulla. Oli ihan hauska peli. Harmi, ettei tullut rahaa ulos niin kuin parissa viime jaksossa, mutta tätä se joskus on. Kasinopelaaminen on vähän mistä riskialtista touhua. Joo, tulkaa taas katselemaan meidän seikkailua taas Twitchissä ja ensi viikolla taas uusi jakso ja uusi kassu esiteltävänä. Hyvää päivänjatkot kaikille ja moro moro!